Aika pelottavan näköinen tuolla. Mihin juuri tänään muutimme äitinen kanssa. Minua aika paljon pelottaa tämä Williams tuolla. Kun on sinne kidottu. Meni parhaat ystäväni, mitä teet? Minäpä lähden tästä vähän hetkeksi ulos. Rentoutumaan. Äiti, mä lähden sitä ulos. Juu, mene vain. Eikö olekin hieno kikkulalla? No tosi. Minä lähden. Moi moi. Noin. Eikö täällä pitäisi tänään juuri sataa lunta? No, odotellaan vain. Ehkä varmaan joku tulee. Hei, sataa lunta! Sataa lunta! Jee! Sataa lunta! Sataa lunta! Jee! Sataa lunta! Sataa lunta! Sataa lunta! Sataa lunta! Sataa lunta! Jee! Kiva! Kiva! Tosi kiva! Niin. Tänä kevään satoi kaikkialle hiukan. Minä levittelen luntaa. Kivan äänes. Au, täällä kompistuu liikaa. Tai ei ollut kuitenkaan mitään tekemistä. Hei, tuolla on tommonen. Tuolla mennään vaikka sinne istumaan. Aha, lunta oli ihan jalkaankin. Sitteko? Tai alkaa sataa lunta. Tuolla on joku tyttö. Haluaisitko olla mun kanssa? Ei, moi. Hei. Au. Sattuiko? Ei. No, mites sä täällä niinku teet? Niinku duunaat sä teet tämmöstä. Tää lunta on vähän ärsyttävää. Niin. Että mä oon vasta muuttanut tänne. Ai mihin taloon? No tuohon Little Pet Shop taloon tietenkin. Williams Little Pet Shop taloon. Kuiten just sinne muutitte. Miten niin? No kun se on kirottu. Miten niin? Joo, mä tiedän, mutta mun äiti sanoi, että ei se ole mukaan kirottu. Kaikki niin sanoo. Mutta siellä hävi yksi kuninkaallinen perhe sinne. Mutta heillä ei ollut kruunuja, mutta he tiesi heti kuista, kun heillä oli. Muistan. No, vielä sinun päälle se tippuu sitten jotain. Sitten silloin vasta sinä ei tiedä, että en tiedä tippuuko sinne päälle mitään, mutta ainakin sen tiedän, että ei ole hyvä olla siellä. No, heippa. Moikka, alkaa jo tulla pimeää, mutta lähtee kotiin. Moi moi. No, mäkin taidan tässä lähteä kotiin. Ouch. Aamuhäntä. Kello on tosi myöhäinen. Mä menisin vaikka nukkumaan. Kulta, menepä nyt tänne nukkumaan. Kello on jo aika myöhään. Okei, mä olin just lähdössä aamussa. No, hyvää yötä. Hieno Pepi. Mä nukun tässä näin.
12. Roksi herää. Johonkin meluun. Au! Mikä toi oli? Tuollaisiko se kirja tippui sieltä? Mulla ei oo ollut kirjoja. Mistäkin tuli? Mä luen sitä. Rakas päiväkirja. Minulla on aina käynyt täällä tuntunut, että tämä LPS, muista sen nimeä, mutta ihan niinku täällä kummittelisi. Äiti isäni tekevät vaikka mitä minun puolestani, mutta en tiedä mitä. Täällä kummittelee tämä LPS Williams-talo on kirjoittu. Kaikki niin väittävät, mutta minä en usko siihen. Isä ja äiti sanovat sen olevan totta, mutta minä en tiedä, onko se asia totta. Minä rakastan äitiäni isääni, mutta yksi päivä oli niin, että kolinoita kuului joka ikinen kerta, mutta äiti ja isä eivät ollenkaan heränneet. He eivät ainakaan olleet kuolleet, sen minä sen tiesin. Se oli hänen tekevänsä. Olemme kuninkaallisia perheitä. Mutta kukaan ei tiedä, olemmeko oikeita kuninkallisperheitä. Se minä ainakin tiedän, että täällä kummittelee. Se minua kaikista eniten pelottaa. En pysty olemaan missään. Minä joudun koko ajan kävelemään ja kävelen. Paitsi tässä. Tarinani alkaa näin. No niin, minun pitää mennä nyt kultaa. Niin, äiti. Okay. Eikö olekin hieno talo? Vihdoin saamme semmoisen kuninkaallismaisen talon. Niin, mutta eikö täällä kummittele? Eikö täällä kummittele mukava? Tietenkään kummittele. Tämähän on kuninkaallista ja ei ole vanhakaan. Kultaseni. Ei täällä mitään kummituksia ole olemassakaan. Isä, mutta jos se on. Äiti sä ainakin uskot mua. Kultaseni. Pidätkö meitä hölmöinä? Kummituksia ei edes ole olemassakaan. Mutta niitä voi olla olemassa. Ei tietenkään ole kultahöpsöliini. Niin kulta. No, alappa nyt mennä nukkumaan. Ja hyvää yötä. Mekin tästä lähdemme nyt nukkumaan. Tule joo. Joo, hyvää yötä. Niin, unohdin ne. Hyvää yötä. Höpsää. Ne pitävät minun tyhmänä. Minun pitäisi tätä nukkumaan. Mikä tuo meillä on? Apua. Mikä tuo on? Mikä tuo on? Minä liikun. Apua. Tämä liikkuu koko ajan. Sen minä menen sekaisin. Apua. Oli vielä pyörte kumulosti.